Joo, tässä taas. Pääseekö isommalla sodalla irti pienemmästä sodasta? Tämä voi olla mitä Venäjällä itse asiassa pohditaan, koska Ukrainan valtaus tai ja sota siellä meni vähän pipariksi, ei onnistunutkaan pääsemään irti ja nyt täytyy jollain tavalla tästä, onko se nyt 7 vuotta jatkunut kahakka, 2014han se taisi alkaa Krimin ja Itä-Ukrainan valtauksella. Mutta homma meni vähän pipariksi ja nyt se on jumiutunut siihen jäätyneeseen konfliktiin. Ja ne voi jatkua aina tietyn aikaa. Kestihän Englannin ja Ranskan kuulussa 100-vuotinenkin sota, oliko se 116 vuotta. Mutta nyt täytyy saada jotain muutettua. Ehkä isommalla sodan uhalla tai oikealla isommalla sodalla. Eli tässä ollaan vähän niin sanotusti jännän äärellä. Jos Venäjä haluaa paremmat neuvotteluasemat ja siinä, että laajennetaan sota isoksi ja sitten saadaan rauhansopimus, niin nämä aiemmat alueet, mitkä vallotettiin, niin no, ne saadaan pitää. Tiedä häntä, miten menee, onhan tätä ennenkin maailman historiassa tapahtunut. Se on siinä, että miten muut maat suostuisivat siihen, mutta tietysti jos se valtaa entistä enemmän, niin sitten voi ajatella, että niin, ehkä tuo tarjous on sittenkin parempi, paras, mitä tällä hetkellä voidaan saada. Varsinkin kun se tehdään talvella ja jos tulee kylmää, niin Euroopalla on pieni kaasu- ja öljypula sinänsä, niin sen on pakko pysyä lämpimänä. Siinä vaiheessa Länsi-Euroopassa ainakin Italiassa ja Saksassa voi olla, että paskat Ukrainasta, mä haluan, että mun valot on päällä ja mulla on niin kuin sähköä kylmänä talvena. Eli tämä voi olla se tilanne, mitä lasketaan. Tai Venäjä uhkaa myös, että ammutaan satelliitteja alas, jos USA pyrkii puuttumaan asioihin ja muihin vastaavaan. Ja niin kuin sanonut, presidentti Biden on uhkauksissa, tai ainakin sinänsä yhtä uskottava kuin märkä tiskirätti. Kuinka moni alkaa jo kaivata Trumpia tässä vaiheessa. Mutta tämä voi olla nyt se tilanne. Venäjä voi olla oikeasti laajentamassa sotaa niin isoksi, että sen on helpompi sitten saada uudenlainen sopimus tähän tilanteeseen. Siis, no, ainakin se on ajatuksena. Todellisuus on aina siinä, että kaikki taistelusuunnitelmat ja muut vastaavasti pitää aina paikkansa siihen asti, kunnes no, ensimmäinen nuoli ammutaan sinänsä. Mutta katsotaan, miten käy. Mutta tämä ei todellakaan näytä hyvältä, jos se aikoo laajentaa sotaa niin, että se saisi sen loppumaan. Koska tällainen nykyinen jäätynyt konflikt kuluttaa resursseja ja muita vastaavaa, joten jollain tavalla on päästävä irti konfliktista. Ja Venäjän armeija on kai kohtalaisessa tasolla, koska opetukset Syyriassa oli aikaa, se opetti niin kuin ilmavoimia ja muiden käyttöä ja muita taktiikoita, joten se voi kohta ruveta soveltamaan niitä Ukrainassa. Eli siitä tulee aika karua sinänsä. Miten sitten onnistuisi valtaamaan Itä-Ukraina? Tekeekö vanhanaikaiset ajaa väestön pois? Luo aavikkoja ja kutsu sitä rauhaksi. Se olisi aika karua nykyoloissa, mutta voisi mennä läpi. Mutta onko Venäjän aikaikkuna lyhempi? Sillä on vaan tätä talviaikaa. Koska siinä vaiheessa, kun kevät tulee, lämmitykseen ei enää Euroopassa tarvita rahaa. Ja voi olla siinä, että Euroopan maata alkaa yhä enemmän ja enemmän rakentaa niin kuin vaihtoehtoisia energialähteitä, sitä ydinvoimaa, mutta siihen menee vuosia. Mutta jotain muita reittejä pyritään löytämään. Ja sitten voi olla, että kun tällainen tapahtuu, niin siinä alkaa kansalaiset Euroopassa alkaa entistä enemmän vastustaa Venäjää sinänsä. Ja Venäjällä on myös oma kotirintama, mistä pitää huolta, jolle tulee helppo ja näyttävä voitto. Propaganda toimii kohtalaisesti ainakin virallisten tahojen mukaan Venäjällä, mutta voiko se jatkua kuinka pitkään? Se on se ongelma. Mutta tässä on aiheet aika ikävämpää. Ehkä se oikeasti tekee sen, aloittaa isomman sodan, että pääsisi pienestä sodasta irti ja saisi paremmat neuvotteluasemat. Voi olla. Ehkä on, ehkä ei. Toivotaan, ettei tapahtuisi mitään, mutta ei se nyt ainakaan kovin hyvältä näytä tämä tilanne. Tässä kaikki. Jatkuu.